fuck? Glaire, osaisit sä yhtään niinku ripeemmin ottaa noita askeleita? Fuck, fuck, fuck! No minähän nyt? Tonne? Varmaan. Se... Luojan kiitos toi oh fuck. Pysähdy! Kiusaa! Voi hitto, se lyö liki. Luojan kiitos, se ei osaa juosta. Ei ku mikään ei riitä. Ja toi noi pitää... Ah, okei, okay, no hyvä. Avaa sitten sen oven. Mitä? Menikö se? Se on down! Okei. Okay. Se meni polvelle. Ette koske! Ei vit! Saatanan, saatana. Mä ajattelin, että se olisi tunnantunut tarpeeksi. Okei. Okay. Okei, se kadulle ei jäänyt mitään, ainakaan se ei näytä punaisena. On se hyvä, Glaire, että sä pysyt noin saakelin tyynen. Näkyykö se tuolla? No hyvä, meidän ei ehkä nyt tarvi miettiä sitä vähän aikaa. Nähtävästi saatiin se vihdoinkin rauhoittumaan. Aha, mitäs? Hei, se on toi! Tää on tää... Klassinen naiszombi alkuperäisestä RE2, ja tämä on tämä klassinen koira. Ai ne on tässä. Okei, okay, no hei, raavis siinä. Joo, nää onkin tuttuja alueita. Nää kohdat löytyy alkuperäisestä RE2. Toi roskis ja toi zombi. Okei, okay, mä oon tavallaan iloinen, että koirat on vihollinen tässä, koska ne on klassinen RE-vihu. Mutta osittain mä en ole tyytyväinen, koska ne on myöskin yksi ärsyttävimmistä ja vaarallisimmista vihollisista, mitä on. Okei, okay, hyvä. Se kuoli. Vanhoissa peleissä, jos sulla on koiravihollinen eessä, aina kun sä ammut niitä, niin sun pitää odottaa, että ne murisee uudestaan. Muuten sun kuti menee harakoille. No, siellä on toinen. Jos mä voisin vaan kiertää sen. Ei nähtävästi onnistu! Danger, danger. Onneksi meillä on full heali mukaan. Okei, hei, konepistooli. Noniin, putsch. Just näin, hyvä. Nopeasti tää SMG sylkee noi kutinsa pois, mutta kyllä se noista selvää tekee. Ja joo, sä oot, et ehkä ihan välitön vaara, sulta puuttuu toinen käsi ja jalka. Ja tässä on tää koripallokenttä. Just meinasin sanoa, että paljon rauhallisempi kuin alkuperäisessä pelissä. Oho. Pysykääs kuule ihan nyt siellä vaan. Voi vittujen kevät. Hei, pysykää nyt siellä. Okei, se kuoli. Hyvä. Ois aika nais, jos nää zombikoirat ei kuitenkaan heräis henkiin. Näin. Ja noin, hyvä. Jos ne tulee iholle, käytetään tätä. Täällä ei tarvitse tähätä niin paljon, ja se kuitenkin tekee niistä jollakin tavalla selvä. Oh shit! Hyvä. Montas noita raatoja nyt on tossa? Onks sit kolme? On nyt varmaan kolme. Kaikki tulee kivasti päällekkäin. Onks tässä missään autossa mitään? En näistä mikään ole kyllä silleen huutanut mun nimeä, että Claire, tule hakemaan luuttia täältä. Paitsi ehkä tän takakontti oisko. Ne, tuskin. Ja tossa meillä on taas, onks tää Blue Herbi. Meille on annettu hitoikseen Blue Herbejä, mutta meillä ei ollut yhtäkään myrkyttävää vihollista vastassa. Hei, mä muistan tän. Aika hienoa, että ne toi näitä kaupunkialueita lisää tähän. Tai siis, että ne siis tulee myöhemmin. Mä mietinkin, että sinne poliisiasemalle päästiin aika hiton nopeeta
nopeasti sinne päästiin sinne pelin alussa, että mitä ne teki näille vanhoille alueille, niin no, toinen vaan myöhemmin. Kiva pieni muutos. Ei täällä on nyt... Vittikset! Pysy sinä! Kukaan ei kysynyt sulta. Granaatti, mikä ettei. Missä? Hyvä. Enempää. Ei kuulu ketään murisemassa tai haukkumassa. Oikein hyvä. Tää varmistaa, ettei oo mitään piilotettua täällä. No siltä se kieltämättä näyttää. Ja on... Niinku ei kriipi silleen niinku venäläiset niinku päiväkotipihat, mutta kriipi silti. Ei siellä oo... okei, oli siellä sittenkin joku. Olisiko se X voinut seurata meitä ton koko matkan, jos me oltais tehty sille mitä? All right, let's go. Mä sain jotenkin Resident Evil 3 viboi tästä. Sanooko nämä haudat mitä? Nope. Aika pirteitä, että on hautoja tuossa pihalla heti. Niinku miks? Oliks ihan välttämätöntä? Noni. Hello. I have the pendant. Claire nyt osaa vaan ihan vaistovarassa mennä oikeaan suuntaan. Ah! Onks kukaan koskaan nähnyt Aliensi? Minne se ökö meni? Joo, no. Joo, silleen sille kävi. William nimittäin yrittää lisääntyä. Voi hitto. Okei, kiva. No olihan se kuollut jo, mutta kuitenkin. Hitto, täällä on ollut ihan hirveä mylly. Missä Sherry on? Tikkaat. Okei. Okay. Missä Sherry on? Jep, no tästä tää viemäriosuus alkaa. Siellä! Hyvä, että et hirveen kaukana ollut. Okei, mitäs mä pääsen sinne? Miten sä oot siellä? Pistiks Iron Suit sinne jostain syystä vai menit sä itse sinne? Mitenkä mä... Mitä? X! Juokse! Joo, mä kuulen kyllä, mene! Juokse, juokse, juokse! No niin, sisään nyt! Jesus! Sori, et mä ammuin sun hatun pois. Mitä? Tätä kehitystä en oottanut. En ollenkaan. Miksi William on vielä meidän perässä vai... No se ei tainnut saada Sherryä kiinni sitten vielä. Se varm... Asut sinä? No ehkä...
No ehkä tämä nainen kertoo meille nyt, että mitä mä meinasin just äsken alkaa selittää. Where's Sherry? Sherry. Sherry's fine. Do you know Sherry? It's an impressive display of strength. What happened to her? We have to assess the situation. Jos nyt vaan selittäisit mulle, että kuka oot ja mitä tapahtui. Hello? What? Oh, Annette. Tell me, what happened to William? I don't know. Who is that? The creature responsible for this. What? Can you help me find Sherry? Seems to be evolving much faster than expected. Kuunteleksä, mitä me puhutaan tässä sulle? Where are you going? Look, I don't have time to play 20 questions. Everything's under control. Joo, siltä näyttää. My daughter is not your concern. Siis niinku okei, okay, toi on Annette. Joo, Annette Birkin, Williamin vaimo. Siis Sherry's fine. Näkikö Sherryn täällä? Me ollaan elossa kuitenkin vielä. William tuli meidän kanssa alas. Ehkä se ei siis siellä Ironsin talossa. William ei löytänyt Sherryä vielä, mutta nyt se varmasti löysi ton laskun jälkeen. Hyvin huolestuttava. Mutta tota mä en odottanut, että William vaan repis X:n melkein kahtia. Ja todellakin impressive display of strength. Oliks X:n loru sit siinä? Report about G. The G-virus clinical trial will be entering its final phase very soon. Before G, the new creature that will surpass humans, is born, allow me to predict a few things about its biology and biological functions. Intelligence. The subject's intelligence will begin to drop immediately, with their linguistic abilities disappearing within a matter of days. Finally, they will lose their capacity to reason and their humanity. G will be a creature of pure instinct, driven only by a need to survive and reproduce. Ja se on just se, mikä ajaa Williamia eteenpäin tällä hetkellä. Physical abilities. Due to its unusually accelerated cell division evolution, it will be highly adaptable to any environment. Furthermore, with its amazing ability to repair itself through regeneration, it will be extremely difficult to completely kill it with any conventional small firepower. Reproductive behavior. G's most remarkable feature will be its intense desire to reproduce. It will instinctively search out humans with DNA that closest matches its own and implant an embryo in them. But the chances of success are very low, and if the DNA is not close enough of a match, an underdeveloped G creature will be produced instead. I suppose the only ones who might be a close enough of a match would be any biological children of the subject, though. Niin. Se pisti sen juttusa Ironsi, ja me nähtiin, mitä siinä kävi. High power rounds. SLS-6. Mitä? High power rounds for the SLS-60. Now with more gunpowder goodness, the punch this delivery requires a stronger gun frame to fire. Oh, wow! Mitä? Revolveria varten. Siistiä. Okei, se eli se ei olekaan, no, hyödytön tällä hetkellä meille. Siisti, okei. No, meidän handgun ammu muutenkin on aika vähissä tällä hetkellä, joten vaihdetaan toi meidän HP3, missä on 10 kutia tonne, ja otetaan toi meidän SLS-60 takaisin. Siinä on 5 normikutia, ja sitten me saadaan 3 tehostettua kutia siihen. Toistaiseksi myöskin mä ottaisin ehkä nämä meidän acid roundit pois käytöstä. Otetaan flameit takas. Ja heivataan nää tonne, ja otetaan toi, heivataan tonne. Tossa meillä on, me tarvitaan 1 full hiili messi. Otetaan tuolta toi green ready. Ja pidetään nyt vaikka toi 1 kevyt hiili kanssa, jos joku zombi tulee meitä näykkimään, niin saadaan sillä sitten selvitettyä se. Hand grenade. Montas mulla niitä täällä on? Mulla on 2, mulla on 3 niitä. No, toistaiseksi pidetään ne tuolla, mutta jos meillä on aavistuksia siitä, että boss fight tulee tapahtumaan, niin otetaan ne sitten sieltä pois.
Hyvä. Okei, näillä seteillä tällä hetkellä eteenpäin. Pystynkö mä vaihtamaan? Ei, mun pitää vaihtaa ne menusta sitten erikseen. Varmaan siis ihan kombine. Häh? SLS-60, eikö tää oo? SLS-60. How do I... Lataaksä ne ihan automaattisesti sitten? Nämä pienen mukana. Eiku hetkinen, a stronger gun frame to fire. Voiko tätäkin asetta päivittää? Varmaan. Koska siis ei tää nyt kuitenkaan näytä niinku miltä älyttömän jämerältä pyssyltä, se on vaan pirun pieni. Mut ehkä me voidaan päivittää tuot revolveri sitten myöhemmin. Ja tää ovi on lukossa, aivan vitun loistavaa. No, lyö save tähän. Meillä on uusi segmentti alkamassa. All right. Tästä alas. Olis meidän taskulamppu toimii vielä. Eipä kuulu. No ainakin toistaiseksi voidaan huolehtia sitten vaan itsestämme taas vähän aikaa. Erittäin mielelläni... Oho, hyi! Oh, can you imagine the smell? Erittäin mielelläni kyllä sitten löytäisin niitä ihan handgun-ammoa tällä hetkellä. Ja kelaklaire, se on joidenkin fetissi. Ihan varmana on jonkun jätkän fetissi se, että ai että, kelatkaa kun vois haistaa paskalta. Mm. Hyi, hyi, hyi. Yäk, yäk, yäk. Mikä toi on? Gunpowder. Ehkä mun on syytä sitten katsastaakin nää paskalajat ihan erikseen. Ihmiset vetelee kaikenlaista jännää vessan pöntöstä alas. Toisen ihmisen roska voi olla meidän aarreiksi. Ei täällä näy olevan mitään muuta. Tää ei nouse. Itse asiassa niinku Resident Evil 2:n viemärikenttä on yksi niinku harvoista viemärikentistä peleissä, mikä mun mielestä on tehty tosi hyvin. Sille, että se ei ole niinku erityisen niinku epämiellyttävä pelata, koska peleissä yleensä viemärikentät on ihan hanurista. Mikä nyt aina viimeisimpänä tulee mieleen on Vampire the Masquerade Bloodlines, jonka viemärikenttä on esimerkki just niinku semmoisesta oikein paskasta viemärikentästä. Juna! No voi veljet! Mitähän me sillä tehdään? Hei, kelaa kun Claire tapaa Leonin seuraavan kerran. Claire vaan haisee ihan paskalta, siis yltäpäältä. Wow, boys! Hold on! Oh, wow, nice. Peli on ollut antelias meille tänään. Vittu, et voinut edes hetkeä venata, kun mä yritän tähätä tässä rauhassa. Okei, joo, ja se ei voi ladata niitä automaattisesti nähtävästi. Voi perse. Okei. Poltanko mä nää? Menkäs vierekkäin. Okei, ne sytty. Eipä se mitään niille tehnyt. Fuck. Olis pitänyt pitää se tuonne pistoolin mukana. No! What the fuck? No sanos muut. Se... Okei. Okay. Siltä loppu batteri. Hyvä. Aha. Siihen tarvitaan koodi. Mikäs tämä on? Copy of emails to Umbrella HQ. Director Owens, there are alarms going off all over Nest. I don't know what's going on, but I can hear gunfire and I can't reach my section chief. We're trapped. Please send help ASAP.
The situation here is dire. Nest has been contaminated with the virus. It's unbelievable. The failsafe system didn't activate at all. Is this the work of outsiders? I can't imagine who else it could be, but why? Mayor and Kim are dead. I can't stop coughing. Why don't you answer me? You, it was all a... It was you all a... Damn. Joo, tää Resident Evilin tarina on ihan täynnä vehkeilyä, petoksia ja ties mitä. Okei, hyvä, saatiinkin lisää kuteja siihen. Jos me saadaan noit zombit läjiin, niin me voidaan sitten vähän tehokkaammin poistaa niitä. No ei ainakaan jo herännyt vielä, mikä on ihan hyvä merkki. Tähän ei voi koskea. Siellä meillä on lisää paskavettä, tasoja. Tuommoinen silta, mikä mitä luultavimmin pyörii. Aha, mitä? Päästä! Oikeesti! Saatana! Just kun kehuin, että osaatte olla aloillanne nätisti ja kivasti. Niin kun zombit ei ole erityisen nirsoja siitä, mitä ne syö, niin niitä ei haittaa, että siinä on semmoinen sentin kerros paskaa ympärille. Joo, no paljon se auttoi. I did, but nobody came and you didn't answer your phone, so... Sherry, I don't have time for this. Se ei näytä voivan kovin hyvin. Sherry! Sherry, I'm coming! Hold on, Sherry. I'll be right there. Perkeleen, Anette. Ei mulla ole aikaa, mun pitää olla töissä, hei! Ulkona on saatana zombiapokalypse meneillä. En mä nyt ehi, Sherry, älä viitti! Sewers Company pamphlet. Greetings from the CEO. Thank you for your interest in Knight's Construction Company. Over the past 20 years, we have had the honor to work on the sewer systems of some of our country's greatest cities, while never losing sight of our two core principles of playfulness and superior industrial design. Playfulness. Miks sä tarvit leikkisyyttä viemäriin? At KCC, we believe that just because our work is subterranean doesn't mean our designs have to be subpar. More refined than a queen, more polished than a knight, and as pleasant as a pawn, our work is sure to bring great victory to everyone involved. Sä yrität nyt saada siis kuulostamaan niinku kiiltävältä ja hienolta semmoisen järjestelmän tai niinku osan infrastruktuuria, missä paska kiertää. Se on tärkeää, että se tehdään hyvin ja että se toimii, mutta sun ei tarvitse kiilottaa sitä. May we all meet on the field someday. Knights Construction Company CEO, World Chess Alliance Honorary Member, Raccoon Chess Club Honorary Advisor, Fisher Chess Lovers. Jesus fucking Christ. Okei. Okay. Kasettisoitin? Oh-oh. Mä saan R7-flashbackkejä tästä. Okei, okay, tossa me voidaan seivata. Tuot me tultiin, täällä on mitään muuta. Täällä on ovi. Does the ovi work? Kyllä. Ei mennä tänne vielä. Mitäs tää sanoo? Onks tää kartta? Yes, se on kartta. Hyvä. Katsotaas, kuin iso alue meillä on. Voi veljet. Okei, okay. No. Meillä on paljon tekemistä täällä. Tsekataan vielä, että onko täällä jotakin itemiä tässä huoneessa, mitä me voitaisiin ehkä poimia. Lappu. Unlocking the U-area door. I lost the thing that tells you how to unlock the door to the U-area during the last mad dash of a transfer. I know you have to stick one plug into each terminal, but if anyone remembers which plug goes where, please be a pal and share by posting the info on this board. Find the plugs. Pretty sure the rook and knight are on the same wall, and the bishop and queen aren't next to each other. The queen and rook were opposite to each other too. Ah, hei joo. Okei, ne on tuonut tämänkin putselen takaisin. Selvästikin jonkinlaisella twistillä, hetkinen. Joo. Pienellä twistillä.
Okei, okay. On niin kiva, kun kaikki on sille on niin tuttua, mutta silti niin uutta ja vierasta. Tää on loistavan tämmönen sekanen, kihelmöivä, hyvä fiilis, mikä mulle tästä remakeista jatkuvasti tulee. Ja justiinsa tommoset yllätykset, että William tappaa X:n, on mitä mä en ikimaailmassa osannut odottaa. Vaikka onkin tää remake kyseessä. Okei, no me käytettiin ne 5 kutia tuosta, meillä on 8 tuolla ja meillä on 10 tässä meidän HP3, otetaan se tänne. Hetkinen, sort. Oh, hell yeah, tän voi järjestellä tälleen, loistava. Resource, ammo, tää on parempi. Joo, tää on, pidetään tälle. Pitäisikö meidän olla vaan radikaaleja ja tehdä lisää niin kuin SMG-ammo? Toi pistoolikuurit on kivoja ja siellä on kiva ampua, mutta toi SMG on nyt semmoinen, mitä me voitaisiin ihan oikeasti käyttääkin jopa. Mutta onko tästä high grade gunpowderista myöskin sitten large versio? Katsotaan mitä me voitaisiin tehdä näistä, jos mä niinku yhdistäisin näin. Acid rounds. Okei, joo, se tekee acidia. Eli varmaan on olemassa sitten, eli jos mä haluaisin tehdä ison määrän handgun ammoa, mulla pitäisi olla 2 kappaletta large gunpowdereita. No, tehdään tästä 81. Kombine tohon. All right. Selvä. Toi tonne. Onko täällä mitään, mitä mä tarvisin ehkä? Ei, mutta otetaan yksi combat knife messi, koska meillä ei ole muuten mitään mitenkä puolustaa itseämme. Ja heivataan nyt toistaiseksi vaikka toi pistooli pois, eli nyt meillä on SMG ja granaatin heitin. 1 normi hiili, 1 full hiili, pitää noin mukana ja toi 1 blue herbi. Me saatetaan täällä viemäreissä ehkä tarvita niitä. Jos ainakin jos muistellaan taas, että mitä vanhassa pelissä tapahtuu, mutta ainahan me voidaan olla väärässä. Acid roundeja ei oteta messiin, on niinku, vähän niin kuin boss-territori. Niitä meni tosi monta siellä X siellä kadulla, mutta ehkä se kuitenkin osti meille, tai teki meidän asioista pikkasen helpompaa, ainakin vähäksi aikaa. Vedetään save tähän, ja me jatketaan tästä sitten ensi kerralla. Ja tsekataan, että mitä tolla voi tehdä. Kiitos paljon, kun olette ollut mukana. Mulla on ollut oikeasti ihan tajuttoman hauskaa kuvata tätä. Siis on niin fiilis kuin silloin monta vuotta sitten, kun teki Resident Evil 4 ja kaikkea tällaista. Ja sama fiilis kuin teki Resi 7. Nämä on näitä pelejä, mitkä vaan niin valtaa mun mielen, että mun motivaatio suorastaan siis kuohuaa yli. Sitä on liikaa, niin mun pitää purkaa sitä melkein väkisin koko ajan. Niin mennään vähän pelaamaan lisää. Ja etenkin nyt, kun näyttää siltä, että meillä on tässä pelissä olisi 4 periaatteessa läpi pelun verran, kuitenkin aina vähän erilaista tavaraa. 4 syytä pelata peli läpi tietyllä tavalla ensimmäistä kertaa. Niin mä oon vaan täpinöissä, pysyvä. Mä oon pysyvästi täpinöissä. Huomenna mulla on töitä, mut sit on taas 2 päivää vapaata. Ja tiedätte, mitä se tarkoittaa. Anyway, kiitos paljon. Nähdään taas. Morjes.